Olen Minna Malmmäki ja työskentelen yliopiston opettajana kasvatustieteellisissä oppiaineissa. Olen valmistunut 2007 kasvatustieteen maisteriksi Helsingin yliopistosta ja 2021 kasvatustieteen tohtoriksi täältä Jyväskylän yliopistosta. No, oma tohtorimatka lähti käyntiin oikeastaan ihan vahingossa. Eli kuulin työkavereilta ja täältä työyhteisöstä, että meillä on Kokkolassa täällä tällaista koulutusta sitten muiden kannustamana lähdin sitten mukaan kuunteluoppilaaksi tähän tohtoriryhmään ja siellä sitten kuuntelin muiden esityksiä ja tätä tieteellistä keskustelua ja lähdin sitten siinä pikkuhiljaa miettimään, että olisiko minustakin ehkä kenties tähän ajattelin, että no kokeillaan, että jos teen sen tutkimussuunnitelman ja haen tässä haussa, niin katsotaan sitten, että miten siinä haussa käy ja sitten mun tutkimussuunnitelma ja tulin hyväksytyksi sitten mä huomasin yhtäkkiä, että mä oonkin tohtoriopiskelija. Oikeastaan aika moni asia yllätti tässä opintojen aikana, koska mulla ei ollut mitään odotuksia tai oletuksia siitä, että minkälainen matka tämä tulee olemaan. Jokainen matka on tietenkin omanlaisensa ja se on aina semmoinen henkilökohtainen matka ja ei varmasti ole kahta samanlaista. Että kyllä tämä on enemmänkin sellainen niin kuin maraton juoksu kuin mikään sellainen nopea sprintti. Idea väitöskirjan tekemiseen tuli omasta gradusta. Eli mä olen jo omassa gradussani aikoinaan tutkinut oppimista ja oppimisen arviointia tosin silloin peruskoulukontekstissa. Ja se ajatus on jotenkin pysynyt ja se kiinnosti edelleen sitten näiden kaikkien vuosien jälkeen. Ja siitä ajatuksesta mä sitten lähdin tekemään sitä mun tutkimussuunnitelmaa ja lukemaan siihen liittyviä tieteellisiä tutkimuksia ja teoreettisia näkökulmia ja siitä pikkuhiljaa sitten se näkökulma rajautui ja tarkentui ja toki se muuttui sitten siinä matkan varrella hieman siitä alkuperäisestä sitten sinne viimeiseen versioon. Opintojen aikana on ollut monenlaista opintojen ohjausta, että tämä on sellainen matka ja sellainen seikkailu, jossa sun mukana seikkailee kyllä paljon muitakin henkilöitä sitten, että yksin ei tarvitse olla missään vaiheessa. Että opinto-ohjausta on tietenkin saanut omilta ohjaajilta, että he on ollut koko matkan tässä mukana ja auttanut ja kannustanut ja uskonut ihan kaikissa eri vaiheissa siihen niin kuin mun tekemiseen ja siihen mun osaamiseen ja tietenkin on saanut sitten tuolta tiedekunnasta ja opiskelijapalveluista monenlaisia käytännön neuvoja ja tietenkin ihan korvaamattomana on ollut tämä meidän oma vertaisopiskelijaryhmä, joka on sitten ollut tässä koko ajan mukana, että me ollaan koko ajan autettu ja niin kuin tuettu toisiamme tällä matkalla. Tohtoriopinnot ei mun mielestä vaadi mitään erityistaitoja, esimerkiksi todella hyvää tutkimusmenetelmien hallintaa tai korkea älykkyysosamäärää. Ennemminkin on kyse ehkä siitä asenteesta, että sä oot sellainen rohkea ja utelias ja haluat oppia lisää tästä sun tutkimuksen kohteena olevasta ilmiöstä ja sitten myös itsestäsi. Mutta niin tämä tällainen uteliaisuus ja asenne ei siinä mielessä riitä, että tämä vaatii myös toisenlaista asennetta, että pitää olla valmis tekemään todella paljon töitä. Että pitää olla semmoinen sinnikäs ja jaksaa myös niin kuin istua siinä tietokoneella tuottamassa sitä omaa tekstiä silloinkin, kun se ei aina hirveästi huvittaisi. Tohtoriopinnot vaatii sellaista niin kuin aikataulutusta.
tämä on niin pitkä prosessi, että siinä täytyy väistämättä olla sellaisia niin kuin välietappeja, jotka niin kuin jaksottaa sitä sun tekemistä. Niitä on tietenkin tulee aika luonnollisesti näistä tohtoriseminaareista, kun niissä pidetään esityksiä. Ja esitykset vie aina todella paljon sitä omaa ajattelua ja omaa työtä eteenpäin. Samoin tieteelliset konferenssit, jossa voi niitä omia keskeneräisiä ajatuksia esitellä ja niin kannattaakin ehdottomasti tehdä. Tohtoriopinnot vaatii myös aika tiukkaa aikatauluttamista ja ennen kaikkea siinä aikataulussa sitten pysymistä. Eli kalenteri on kyllä erittäin korvaamaton apu. Eli kun sinne kalenteriin laittaa ne opiskeluajat ja vapaa-ajan ja lepoajat ja sitten pitää niistä kiinni, niin se on aika hyvä sellainen niin kuin, rakenne, jota sitten voi noudattaa siinä arjessa, eikä koko ajan huono omatunto siitä, että pitäisi olla ehkä tekemässä jotain muuta. Opinnot edellyttää tietenkin ohjaajia ne omat ohjaajat on ihan korvaamaton tuki siinä matkan varrella, että tämä ohjaussuhde on hyvin sellainen luottamuksellinen ja tärkeä suhde. Ja ohjaajat ne auttaa niin kuin siinä sun ajattelun kehittymisessä, ne haastaa, mutta ohjaajat tuo myös sellaista niin kuin turvaa ja luottamusta ja sitten ne uskoo ja kannustaa suhun silloinkin, kun sä et itse usko itseesi. Ja yksi asia vielä, mikä tulee mieleen, on tietenkin vertaistuki. Että vertaistuki on kyllä ihan korvaamaton näissä opinnoissa, että se tulee myös niin kuin sillä tavalla rakenteellisesti tässä mukana, eli näissä tohtoriseminaareissa on muita opiskelijoita, jotka on siinä samassa tilanteessa kuin missä itse on. Ja tietenkin tämmöiset niin kuin koulutukselliset, niin kuin rakenteelliset asiat on hyvin tärkeitä. Että koulutus on mietitty sillä tavalla, että siinä on ne sellaiset ohjaukselliset tukipuut, että sä vaan niin kuin menet ja kuljet niiden siellä rakenteiden tukemana ja ne ohjaa ja viitottaa sitä sun matkaa koko ajan. No, näissä opinnoissa niin kun opittua niin kun olen pystynyt hyödyntämään todellakin joka päivä ja ihan jokapäiväisessä elämässä. Et siellä tulee tietenkin niin paljon sitä sellaista niin kun, havaintoja ja osaamista ja oivalluksia, joita ei mitenkään niin kun pysty edes niin kun jotenkin sanottaa tai kiteyttää. Mutta lähtökohtaisesti kuitenkin se ajatus, että yliopistossa opetus perustuu tutkimukseen, ei mihinkään mutuun tai siihen mitään pseudotietoa tai siihen omiin kokemuksiin perustuvaa. Eli mä kuitenkin opetan täällä näitä samoja asioita, mitä mä oon itse tutkinut, niin mä pystyn täysin hyödyntämään sitä mun omaa tutkimustaustaa sitten myös mun opetuksessa ja perustaa sen oman opetukseni sitten tutkimukseen. Kasvatusalan tohtoriopinnot on mun mielestä tällä hetkellä ihan erittäin tärkeitä ihan yhteiskunnallisesti ja globaalisti. Oppiminen on ilmiönä sellainen, että se koskettaa ihan kaikkia ihmisiä, ihan joka puolella maapalloa ja kaikissa ikävaiheissa ja kaikissa konteksteissa. Ja me ollaan globaalisti nyt niin haastavassa tilanteessa, meillä on niin paljon haasteita, semmoisia kompleksisia ongelmia, joita ei niin mitenkään pystytä ratkaisemaan esimerkiksi niin yhden tieteen alan sisällä. Eli me tarvitaan sellaista niin kuin systeemistä, moninäkökulmaista, uudistavaa ajattelua ja myös sellaista niin kuin poisoppimista monista sellaisista haitallisista niin kuin ajattelu- ja toimintamalleista, jotka ei ole niin kuin kestäviä enää tässä niin kuin nykyisessä ajassa, puhumattakaan siitä, että ajatellaan sitä, millainen tämä maailma on sitten joskus tulevaisuudessa. Maailma tarvitsee
tällä hetkellä kyllä niin kuin monenlaista ja monen tieteen alan liittyvää tutkimusta, eli ei pelkästään kasvatustieteellistä tutkimusta, että ongelmat on niin haastavia ja monimutkaisia, että me tarvitaan monitieteisyyttä ja moninäkökulmaisuutta näiden niin kuin ongelmien ratkaisemiseksi, että me tarvitaan monenlaista tutkimusta. Että yhtä lailla sellaista niin kuin, ymmärtävää ja kuvailevaa tutkimusta, joka niin kuin ihmisten kokemuksiin liittyvää, kun sitten esimerkiksi sellaista yhteiskuntakriittistä tutkimusta, joka tutkii näiden kasvatuksen ja koulutuksen ilmiöitä vallan ja politiikan näkökulmista. Tohtoritutkinto on avannut kyllä ihan kaikki ovet ammatillisesti, eli tämän tutkinnon jälkeen on kyllä ollut kaikki ovet auki joka suuntaan ihan kansainvälisesti ja sitten ennen kaikkea täällä Suomessa, että on päässyt moniin tällaisiin kansainvälisiin ja suomalaisiin verkostoihin ja tutkijaryhmiin ja tapaamisiin ja tilanteisiin kyllä mukaan, että kaikki ovet ovat olleet auki kyllä sen jälkeen. Tohtoriopinnot sopii kyllä mun mielestä erityisesti sellaiselle henkilölle, joka on utelias ja hän on avoin. Hän on avoin oppimaan uutta itsestään ja siitä omasta tutkimusaiheestaan, eli laajentamaan sitä omaa niin kuin maailman katsomustaan ja sitten sitä omaa ajatteluaan. Ja sitten niin kuin työtä ei saa pelätä, vaan pitää olla sillä tavalla sinnikäs ja jaksaa työskennellä silloin, niin kuin tuntuu, että nyt on tosi vaikeaa ja ei ole niin kuin varmuutta siitä, että mikä se työn niin kuin tilanne on just sillä hetkellä. Mutta niin näissä kaikissa raskaissakin ja hankalissakin vaiheissa niin pitää vain jaksaa tehdä sitä työtä eikä saa luovuttaa. Eli kyllä mä kannustaisin tarttumaan toimeen, että seuraavaksi voi olla sun vuoro ja unelmat on tehty kyllä toteutettaviksi, että kannattaa alkaa toteuttamaan niitä nyt heti.